Lineaarisen funktion kuvaajan piirtäminen. Tehtävänämme on nyt laskea, itse asiassa piirtää lineaarisen funktion fx on miinus puoli x plus 2 kuvaaja. Sitä varten tosin täytyy laskea. Nimittäin laskemme lukupareja, jota varten kannattaa piirtää taulukko. Taulukkoon lasketaan lukupareja vähintään 2, jotta saadaan piirrettyä suoran kuvaaja. 3. lukupari kannattaa kuitenkin laskea, jotta laskuvirheen mahdollisuus pienenisi. Yn arvo on tämän funktion lausekkeen arvo. Kannattaa kirjoittaa se tuohon otsikkoon. Ja lasken ensiksi vaikkapa x:n arvolle miinus 2 sitä vastaavan yn arvon. Ja siitähän tulee 3. 0 on myös sopiva luku. Miinus puoli kertaa 0 plus 2 on 2. Ja lopuksi voisi valita vaikkapa 2, niin saamme tasaluvun josta tuleekin 1. Kun lukupareja on laskettu vähintään 2, mieluummin 3, voidaan sijoittaa pisteet koordinaatistoon. X:n arvolla miinus 2, yn arvo on 3. Siis täältä x miinus 2, y 3. X:n arvo on 0, yn arvo on 2. X 0, y on 2. Ja x:n arvolla 2, y on 1. Nyt meillä on 3 pistettä ja vielä yhdistämme ne yhdeksi suoraksi ja huomaa, suora on päättymätön. Se kannattaa piirtää yli koko koordinaatiston. Ja näin olemme saaneet piirretyksi funktion fx on miinus puoli x plus 2 kuvaaja.